niin. Nyt on nauhoitus päällä. Eikö toi jummi tänne tekemään? Ei, nyt lähdetään kattoon. Mitä? En mä te katsotaan nyt. Katsot mikä tuo on. Tuo tulee taas tuo onnettomuus. Mitä mulla ennenkin katsotaan sun kokaa? En tiedä, onko Suomessa kuulee tämmösiä juttuja noilla tinausfirmoilla. Toi on aika hienoa tommonen. Palokunnalla on tommosia tyylejä, mutta onko tuo? Meneekin taas. No niin, ja heipä hei ja kokeillaan. Kokeillaan uutta kuvausohjelmaa tässä nyt sitten ja katsotaan miltä se onnistuu. Lähdetään vähän Ruotsinmaalla vähän katsomaan, miten onnistuu nyt. Käytetään toisenlaista kuvausohjelmaa, onnistuuko tämä nyt.
lähdetään tuosta tuommoisella Scanialla ja Malmoista Väksiöhön lähdetään viemään. Katsotaan onnistuuko tämä video nyt sillä lailla, niin kuin yleensä kuuluis onnistuu, että tulisi kunnollinen video. Videoiden kanssa ETS2 on ollut vähän probleemia nyt viime aikoina. Nosta nyt vähän sieltä taas. Ja vettä sataa kuin Esterin perseestä. Mikäs meillä lastinoja? Meillä on tämmönen... Joku lavetti ja lavetin päällä on joku tämmönen, mikä lieneekä. Laitetaan vilkut päälle. Ajonlähtö tarkistukset, katsotaan valot ja vilkut, kaikki pelaa ja lähdetään liikkeelle. Lähetään tämmöisellä karkotakilla ajeleen, niin siellä lisää karkotakilla jotain nyt kuljettamaan. Lähenee 150 euroa, kohta saadaan oman auton hankintaan alkaa ja päästään ajeleen sitten vähän lasten ja kaikenlaisia kuoremia.